Hei Silari, ekat viralliset joukkuereenit nyt alla, mitä se lähti kulkemaan? No onneksi oli tuollaista aika leppoiset treenit, että on aika tuskassa jäänyt nämä ensimmäiset jäljet. Ei oikein pysy pystyssä ja kiekko ei pysy hallussa ja sillä, mutta vähitellä ja mukava oli ollut taas kyllä hetkenkaan jäällä, että siinä mielessä hyvä fiilis. Kuinka pitkään siinä menee, että se löytyy se normaali tatsi? No kyllä siinä menee helposti kuukausi, että pääsee siihen luistelurytmiin ja kiekko pysyy sillä normaalisti ja hanskat tuntuu taas hyviltä ja sillä lailla. Kyllä se yllättävän kauan vie, mutta onneksi joka kerta mennään niin kuin vähän parempaan, että siinä mielessä on mukava, että aina vähän edistyy. Kuinka hyvin olet päässyt uuteen jengiin sisälle tässä näin viimeisten kuukausien aikana? No kyllä mun mielestä tosi mukavasti, että hyvin jätkii ja tunnen monta entuudestaan, niin ei se ollut mitenkään vaikeaa. Kuitenkin sitten muutenkin tuttu ympäristö ja huolto ja sillä lailla, niin ihan hyvin on mennyt. Mitä meni kesä tai kesäloma? No kesäloma meni oikein mukavasti, että vähän matkustelin ja treenailin ja rentouduin. Teki hyvää kyllä päästä pois taas lätkän parista ja sillä lailla ajatukset sai ihan muualle ja pääkoppaa kuntoon siinä mielessä, että nyt on sitten taas intoa ja virtaa reenata ja pelata. Miltä tämä vaikuttaa nyt näiden ensimmäisten kuukausien jälkeen tämä joukkue? No tosi hyvältä mun mielestä, että niin kuin lähtökohdat on hirveän hyvät, joukkue on tuntuu, että se on kasattu mun mielestä hyvin ja hirveän paljon taitoa ja osaamista on. Ja hyviä nimiä tietysti mahdollistaa tietyn tasoisen pelaamisen, mutta nyt sitten jäällä vasta nähdään, että mihin pystytään. Tämä oli aamureeni, niin mitäs päivä nyt jatkuu tästä näin? No nyt mennään vielä salille tuohon vähäksi aika keräämään vähän voimaa ja kuntouttaa. Tässä kuitenkin rasittuu aika pahasti paikat aina, niin huoltamaan siihen. Sitten vaan kotiin hyvää ruokaa ja huilaamista, että jaksaa taas aamulla. Näistä kestää palautua näistä ekoista järjestä aika pitkään, että pitää keskittyä siihen huolella.